Fiskar Ruuki, matkailukoordinaattori Kaisa Parjainen. Osuuskunta Onamo täyttää juuri nyt 20 vuotta. Mitä on odotettavissa? Odotettavissa on upea kasvunäyttely täällä Fiskarsin Ruukissa, mikä osoittaa jo sinällään, kuinka upeita tekijöitä meillä täältä löytyy. Sen lisäksi Onoma-myymälä on uudistunut ja se ehdottomasti kannattaa käydä katsomassa. Eli siellä nimenomaan näkee sen, kuinka paljon erilaisia kädentaitoja meiltä täältä Ruukista löytyy. Ja olemme jo kesäkuussa. Eli mikä tämä kesä sitten tarjoaa? Tämä kesä 2016 tarjoaa monenlaista ja sitä ollaan jo valmisteltu tässä pitkään aikaan. Eli palveluita kehitetään, tuotteita kehitetään ja rakennuksia entisöidään ja mietitään niille aina uusia hienoja käyttötarkoituksia.